Oikein mukavaa päivää vaan taas teille kaikille arvoisat opiskelijat ja tervetuloa jälleen ekologian luennolle. Tänään puhutaan pikkasen demografisista tekijöistä, jotka liittyvät populaatioiden hyvinvointiin tuolla luonnossa. Demografiaan on suomeksi väestötiede ja se tarkoittaa sitä, että tutkitaan usein tilastollisesti populaatioiden ikä ja sukupuoli jakautumaa. Ennen kaikkea nämä kaksi asiaa on semmoisia tärkeitä. Ja tietysti myöskin populaatiodynamiikka, se millä tavalla yksilömäärä ajan kuluessa käyttäytyy, tuleeko kannanromahduksia, kasvaako populaatio vai onko se pienenemään päin ja millä vauhdilla. Kaikki nämä on tämmöistä demografiaan liittyvää jutustelua. Tällä demografialla on nyt hyvinkin monisyiset lonkerot myöskin saariteoriaan päin. Ja jos ajatellaan tätä saariteorian perusajatusta, että ympäristötyypit ovat luonnostaankin saarekemaisia, mutta ennen kaikkea, että ihminen niitä pirstaloi, niin yksittäisellä saarekkeella oleva paikallispopulaatio saattaa jäädä sellaiseen nalkkiin tuonne omalle saarekkeelleen, että se joutuu lisääntymään siellä pitkiä aikoja ihan itsekseen. Tällöin on vaarassa, että tästä populaatiosta tulee sisäsiittoinen, ja tähän sisäsiittoisuuteen liittyy nyt sitten tämmöinen geneettinen ikävä pieni kääntöpuoli. Jotta tämä geneettinen ongelma tulisi tässä paremmin ymmärretyksi, niin on paikallaan tarkastella meidän elämän kaartamme tuollaisena geneettisenä ilmiönä. Tilanne on sellainen, että tuolla solussa on tuma ja tumassa on sitten DNAta. Ja siinä DNAssa on geenejä, joista ykköskurssilla puhuttiin ja kuinka nämä geenit täällä sitten toimivat ja syntyy lähetti RNAta ja sen perusteella tehdään soluun jokin työkalu eli proteiini. Nämä geenit koostuvat sellaisesta aineesta kuin DNA ja DNA suinkaan ei ole tuolla tumassa vain yksi ainoa pitkä narumainen molekyyli, vaan tosiasiassa DNA on vähän lyhyempinä jaksoina, joita kutsutaan kromosomeiksi. No nyt jokainen meistä saa alkunsa romanttisen kynttiläillallisen tuloksena ja me saamme DNA-aineksestamme, geeneistämme puolet munasolun ja puolet siittiön mukana. Se tarkoittaa sitä, että täältä tulee munasolusta tietty määrä kromosomeja ja ihan se samainen kromosomien määrä saapuu myöskin tuolta siittiöstä. No jos ajatellaan tätä tilannetta, meillä olisi tämmöinen kuvitteellinen laji, jolla sukupuolisoluissa on vain kaksi kromosomia, yksi lyhyt ja yksi pitkä, niin tästä seuraa lopputuloksena, että syntyvään alkioon, hedelmöittyneeseen munasoluun eli zygoottiin, tulee nyt sitten yksi tällainen samannäköisten kromosomien muodostama pari ja toinen vähän lyhyempien samannäköisten kromosomien muodostama pari. Näitä kutsutaan toistensa vastin kromosomeiksi, näitä samannäköisiä kromosomeja. Ja näistä kromosomeista löytyy aina täsmälleen samasta kohdasta samoihin asioihin vaikuttavia geenejä. Tässä pidemmässä vastin kromosomissa voi vaikkapa tuolla kohdalla sijaita esimerkiksi pakkaskestoon vaikuttava geeni A. Ja jos se on äidin pitemmässä vastinkromosomissa sillä kohdalla voimme olla varmoja, että myöskin isältä tulleessa vastinkromosomissa samassa paikassa on tämä samaan asiaan vaikuttava kromosomi, geeni. No nythän useimmista geeneistä on olemassa aikojen saatossa syntyneitä hieman toisistaan poikkeavia versioita, niin sanottuja alleeleita. Ja voidaan ajatella, että nyt vaikkapa tällaisesta geenistä A olisi olemassa esimerkiksi 4 erilaista versiota. Ne voisi olla A1, A2, A3 ja A4. Näiden 4 version kohtalot tuollaisella eristyneellä saarekemaisella alueella
elävässä populaatiossa muodostuvat helposti aika omalaatuisiksi, jos tällainen eristynyt populaatio lisääntyy itsekseen. Voidaan ajatella, että meillä on vaikkapa tämmöiset koiras- ja naarasyksilöt, joista toinen on saanut omilta vanhemmiltaan tuosta geenistä A, versiota A1 ja A2, ja toinen yksilö versiota A3 ja A4. Kun nämä kaksi lisääntyvät, niin seuraavassa sukupolvessa on mahdollista vaikkapa se, että tulee jälkeläinen, joka saa toiselta vanhemmaltaan A1 ja toiselta A3. Ja ehkäpä syntyy toinenkin jälkeläinen, ja sekin saa tuon saman A1 toiselta vanhemmaltaan ja toiselta A4. Jos nämä sisarukset nyt erilaista syistä johtuen joutuvat sitten lisääntymään keskenään, niin täällä on seuraavassa sukupolvessa edelleen vaikkapa tämmöinen mahdollisuus, että syntyy yksilö, joka saa omaltakin vanhemmaltaan vaikkapa tuon A1-geeniversion. Voi olla, että ne tekevät vielä toisenkin jälkeläisen, ja tälle toiselle jälkeläisellekin sattuman kaupalla tulee nämä samaiset kaksi A1-versiota. Tässähän on kummankin ipanan kohdalla, niin tässä on 50% mahdollisuus, että molempien vanhempien kohdalla 50% mahdollisuus, että kummallekin ipanalle tulee tämä A1. Nyt tässä olemme tilanteessa, jossa on kahdessa sukupolvessa ihan vaan tämmöisen evolutiivisesti huonon tuurin vuoksi, niin geeneistä karsiutunut peräti kolme erilaista versiota. Et täällä lähtötilanteessa oli versiota A1, A2, A3, A4. Nyt kahden sukupolven jälkeen ollaan tilanteessa, jossa kolme neljästä geeniversiosta on häipynyt. Ja jos näiden kolmen kadonneen version joukossa on joku elintärkeä, merkittävä, vaikkapa juuri pakkasen kestoon vaikuttava ominaisuus, niin tämä kyseinen populaatio siellä omalla saarekkeellaan on sitten vaikeuksissa seuraavan pakkastalven tullen. No yhtä lailla tähän tällaiseen sisäsiittoisuuteen liittyy myös se vaara, että se voi olla vaikka joku sairausgeeniversio. Ja yleensähän sairausgeenit näkyvät, aiheuttavat siis ongelmia vain, jos molemmilta vanhemmiltaan saa sen saman viallisen geeniversion. No näin. Tällainen pieni eristynyt populaatio on geneettisessä mielessä vieläkin pienempi kuin mitä se niin kuin muuten ehkä näyttää olevan. No tämmöistä geeniversioiden karsiutumistahan tapahtuu tietenkin myös luonnossa ihan luonnon valinnan toimesta. Mutta siinä on nimenomaan se ero, että silloin se geeniversioiden väheneminen on luonnon valinnan, siis ympäristöolosuhteiden sanelemaa. Tässä se sen sijaan tapahtuu tämmöisen ihan vaan tilastollisen huonon tuurin seurauksena, jossa ei ole niin kuin evolutiivisesti mitään päätä eikä häntää. No nämä pienet populaatiot ovat sitten myöskin toisessa mielessä uhattuja, ja se liittyy sitten juuri tähän demograafiseen olemukseen. Lajien tulevaisuus itse asiassa on riippuvainen aina naaraiden määrästä. Ja useimmilla lajeilla niin riittää yksi koiras tekemään aikamoisen joukon naaraita tiineiksi tai hedelmöittämään suuren määrän munasoluja. Ja nyt saattaa olla, että jos meillä on tämmöinen määrä yksilöitä vaikkapa jossakin liito-orava populaatiossa, niin niistä yksilöistä on esimerkiksi vaikkapa tuollainen osa naaraita ja tuollainen osa koiraita. No, kaikki naaraat eivät suinkaan ole hedelmällisessä iässä, vaan osa näistä naaraista on liian nuoria. Osa taas on jo hedelmällisyysikänsä ohittaneita,
Ja näin ollen näistä naaraistakin niin vain osa pystyy sitten tuottamaan poikasia. No tässä mielessä niin se, että me menemme jonnekin metsäsaarekkeeseen ja laskemme sieltä jonkun uhanalaisen lajin yksilöt, niin pelkästään sen yksilömäärän selvittäminen ei vielä ole mikään kauhean merkittävä tieto. Totta kai pieni yksilömäärä on ilman muuta sellainen asia, johon täytyy reagoida, mutta tosiasiassa sen populaatio, niin kuin tämmöinen geneettinen yksilömäärä, voi olla vielä huomattavan paljon pienempi. No, raivataanpa taas tänne pikkasen tilaa. No, tässä oli pari tällaista näkökulmaa siihen, miksi pienet populaatiot ovat vieläkin pienempiä. Yksi näkökulma on myöskin se, että useimpien lajien lisääntyminen edellyttää sitä, että ollaan joukolla koossa. Soidin on tämmöinen käyttäytymismuoto lisääntymiseen liittyen, johon vaaditaan porukkaa. Ja vaikkapa teeret, niin ei siellä saavuteta oikein sellaista hekuman huippua ilman, että koiraat pääsee keskenään taistelemaan ja naaraat saavat sitä ihastella. No toisaalta pieniin populaatioihin liittyy myöskin sitten lisääntymisaktiivisuuteen liittyvä ajoitusongelma. Kiima on useimmilla lajeilla lyhyt ja jos yksilöitä on harvakseltaan, niin voi olla, että koiraat ja naaraat eivät kohtaa toisiaan niin, että molemmat olisivat kiimassa samanaikaisesti. Tuohon muuten soidin asiaan liittyy tietysti ihan tämmöinen inhimillinen ulottuvuus, että ei sitä ihminenkään saavuta oikein sellaista biletysfiilistä, jos kapakassa on vaan yksi mies ja yksi nainen, että kyllä siinä pitäisi olla niin kuin enemmän porukkaa, jotta sitten hyvin lähtee synkkaamaan ja juttu lentämään. No, muun muassa tämmöisiä seikkoja tähän nyt sitten pienten populaatioiden erikoisluonteeseen liittyy.